2013 vuosi mä olin Peugeot 508 diesel hybridi neliveto kaikilla herkuilla. Joku saattaisi ehkä pitää tämmöistä pikkasen arveluttavana autona tai jollain tavalla riskihankintana, mutta mennään kokeilemaan mitä Jouni on tästä mieltä. Äskeisellä maantieosuudella tuntui siltä, että auto pikkasen väristää ja täristää jostain, ei ehkä etuakseli hujakoilta, mutta pikemminkin tuolta jostain takaa. Ja saadaan laite kohta nosturille, niin voidaan varmastikin saada selville, että onko siellä renkaat jo pikkuhiljaa niin sanotusti elossa ehtoossa vai onko jonkunnäköistä nivelväliä, mikä aiheuttaisi tuommoisen jonkun tietyn resonanssin ja mahdollisesti sitten tämän vastaavan tämmöisen jymisevän pienen nypytysäänen tässä näin. Yksi eniten jatkuvasti hämmästystä aiheuttavista jutuista on se, mitä jossakin ranskalaisessa autossa auton sarjanumero eli VIN-koodi, eli yleensäkin runkonumero, on auton stanssattu. Peugeotin tapauksessa löytyy tuosta tulipellistä kohtalaisen helposta paikasta, mutta se on väärinpäin, siis ylösalaisin. Rakennetaankohan nämä Jouni tuolla linjalla silleen niin ylösalaisin nämä autot, just vähän ennen asiakkaan luovutusta ne käännetään oikeinpäin. No niin, siitä lähtee. Ilmeisesti. Ei ikinä ollut tämmöisen 508 hybridin alla, mutta tämä näyttää hyvin mielenkiintoiselta. Taka-akselista on niveliä nimittäin niin paljon, että ihan varmasti riittää ja varmasti se on korjattavaa siinä vaiheessa, kun lähtee joku nivel pikkasen falskaamaan ja se vaikuttaa sitten kerrannaisesti kaikkiin noihin loppuihin. No, toistaiseksi näyttää ihan hyvältä, eikä ylimääräistä kolinaa kuulu, joten jatkamme tarkastamista. Renkaat on kohtalaisen kulahtaneessa kunnossa tuolla oikealla puolella. Kesärenkaat, mitkä on muuten Michelinin Pilot Sport 4, varsin hyvä rengas, by the way. On lähestulkoon sakkorajassa, eikä tälläkään puolella ole yhtään semmoista, millä uskaltaisi kovin vauhdikkaasti ajaa sadekelillä. Peugeotin hybridijärjestelmä on muuten pikkasen erikoisempi kuin monessa muussa autossa. Sillä ei ole mekaanista yhteyttä etu- eikä taka-akselien välillä ollenkaan, vaan takana on pelkkä sähkömoottori, joka pyörittää sitä takafillarita sen mukaan, mitä kuljettajan tuolta ajotapavalitsemesta keskikonsolista valkannut. Onko se hyvä vai ei, en tiedä, mutta on siellä ainakin vähemmän liikkuvia asioita kuin monessa muussa järjestelmässä. Tähän näyttää tosi siistikuntoiselta tämä Peugeotin kori. Tässä ei ole parkkipaikkakolhuja eikä oikein hirveästi naarmuikaan, mikä tietysti ihan hyvä, koska tämä on helmiäisvalkoinen väri ja se on kohtalaisen hankala saada paikattua, jos tarvii jonkunnäköistä repairimenttiä tai muuta tehdä. Just kun pääsin kehumasta Michelinin renkaita, niin huomattiin, että noissa on jonkunnäköistä pientä kudosvaurioa. Siellä nimittäin ainakin tällä kuskin puolen takafillarissa niin selkeästi toi sisäreuna pettänyt rakenteet sieltä. Ja se näkyy tuommoisena värinä tätä renkasta pyöritettäessä ja tuntuu sitten myöskin tuolla ajaessa pompotuksena. Eli kyllä tämä vaatii kipeästi sarjan uusia renkaita alleen tämä auto. Sieltä löytyy pikkuinen vika, se ei näy eikä kuulu, mutta se tuntuu tällä niin se tulla yleiskioskiavaimella kokeiltaessa. Kuljettajan puolen etupyörän laakeri on väliä ja kyllä sen saattaa jokunen tonni vielä olla edessä, mutta kyllä tuo vaihtoa menee joka tapauksessa. Peugeotin huoltokirja näyttää ihan kohtalaisen täydelliseltä, vaikka tämä ei olekaan ihan täys merkkihuoltokirja. Sitä täytyy mielenkiintoinen maininta auton hoidosta ja huollosta. Pesu automaattisessa harjoituskoneessa. Vältä pesuasemia, joiden harjoja ei ole pidetty puhtaana. Niin kuin, mistä sen tietää? Kohtuullisen vähillä ongelmilla tämmöinen 508 hybridi näytti selviävän Jounin testistä. 134 000 kilometriä ja tällä hetkellä autossa ainoastaan toi kuskin puolen etupyörän laakeri, mikä vaatisi uusintaa. Muuten eheä ja siisti auto. Japanilaiset Lexus ja Toyota on ollut yksi ja hybriditekniikan uranuurtajia. Voisi kuvitella, että Toyota luksusautoversio Lexus olisi kohtalaisen hyvä ja luotettava laite hankkia tämmöiseksi kohtuuhintaiseksi, sanotaanko keskihintaiseksi, käytetyksi hybridiksi. RX400 on tämmöinen isokokoinen nelivetoinen katumaasturi ja varustettu kohtalaisen suurella 3.3 bensakoneella, jonka jatkona on sitten akkua ja sähkömoottoria. Viedään Jounin piinapenkkiin ja katsotaan, miten sieltä selviää. Lexuksen tarina on aika mielenkiintoinen. Huoltokirjan mukaan auto on nimittäin myyty ja luovutettu uutena Riikassa Latvian Lexuksella, mutta heti sen ensimmäinen huolto on tehty jo Ruotsissa, kuten käytännössä kaikki siitä eteenpäin. Kahta viimeistä lukuun ottamatta ne on tehty puolestaan Suomessa. Merkkihuollolla ei ole näistä ollut yksikään, ei se mitään, kaipa silläkin pärjää.
Kuittinippu täällä hanskalokerossa oli myös kohtuullisen täydellinen ja ilahduttavaa nähdä myöskin, että edellinen omistaja on nähtävästi käynyt lääkärissä hakemassa tulehduskipulääkkeitä sekä hammaslääkärissä hoitamassa leikoja. Molemmista nimittäin löytyy kuitit tuolta hanskalokerosta. Erittäin hyvää huolenpitoa. Autohistorian Ruotsissa sen sijaan on todennäköisesti jonkunnäköisenä syynä siihen, että täällä konehuoneessa tuntuu kaikki olevan vähän tällä tavalla heikun keikun tai ainakin vinksin vonksin. Että jos ylimääräisiä häiriöääniä kuuluu, niin asenna vaan kaikki osat takaisin moottoriin. 10 vuotta ja 143 000 kilometriä Lexuksessa näkyy sillä tavalla, että alusta on täysin kuiva, siellä ei mitään yllätyksettömästi vuoda mihinkään suuntaan, mutta vastaavasti taas pintaruostetta näkyy olevan jo vähän joka puolella. Tällä kertaa ei myöskään rajoitu pelkästään tuonne apurunkoihin ja tukivarsiin, vaan myös korissa tuolla helmossa alkaa olla pientä pintaruskeita jo tällä hetkellä. Lexus on muuten Peugeotin ohella myös semmoinen auto, missä ei ole kiinteitä eikä mekaanista vetoa tuonne takapyörille, vaan sähkömoottori pyörittää takafillareita ja tekee autosta sitten nelivetosen. Ei ole Lexuksen kori enää aivan uuden verossa kunnossa. Oikea kylki näyttää olevan selkeästi maalattu uudestaan ja täällä ainakin kuskin oven alaosa. Lisäksi täällä on siellä täällä listojen ympärillä tuommoista pientä hiomajälkeä ja muuta, että tää on ainakin huolellisesti harjakoneessa pesty ja parkkipaikalla on kyllä käyty useamman kerran nähtävästi hakkauttamassa kylkiä jonnekin, mutta ei tää nyt niinku katastrofilta näytä, mutta siltä, että korilla alkaa ikää olemaan. Just kun mainitsin asiaa, niin tuossa näkyy olevan myöskin valuma, että kyllä täälläkin on paikkamaalauksia tehty jossain vaiheessa. Olin just äsken tuossa herroille sanomassa, että näissä RX400 oli semmoinen valmistusvirhe, että tää kattopala ja kylkipalan välinen hitsisauma tuolta katosta näiden kattokaiteiden alta petti. Siinä tuli rako, mikä tarkoitti sitä, että sadevesi tai pesuvesi valui täältä kylkiä pitkin alas. Ja kuinka ollakaan, se sattui juurikin sen jälkeen valumaan tuonne hybridiä koteloon, mikä tarkoitti hemmetin kallista remonttia. Sitten lähdin katsomaan tuota saumaa tuolta takaluukun vierestä ja kuinka ollakaan, siellähän se halkeama sitten oli. RX400 oli taas kerran osoitus siitä, että autotohtorilla käynti on itse asiassa ihan fiksu juttu. Muuten luotettavana ja laadukkaana pidetty automerkki, mutta se yksi pieni mahdollinen valmistusvirhe on nyt sitten konkretisoitunut tässä laitteessa. Tässä olisi 2012 vuosimallin ihan vähän vaille 200 000 ajettu 300 BlueTEC-hybridi, eli e-mersu. Mallin Mersu näyttäisi olevan entinen taksi ainakin sillä perusteella, mikä niminen firma tän on aikanaan uutena tilannut. Kokeilin tuossa äsken, että ilmastointi ei pukkaisi kylmää ilmaa, mutta kyllä täältä ihan viileitä näyttää tulevat. Kyllä tältä osin kaikki on ihan ok ja kunnossa. Mennäänpä eteenpäin. Ja kaikilla takseilla on ajettu näköjään 500 000 kilometriä. Tosiaan niin kuin äsken mainitsin, niin tämä laite on vanha taksi ja vajaa 200 000 kilometriä on tehty 7 vuodessa tulee mittari. Eli liekö jonkunnäköisenä vara-autona tai vastaavana muuna chauffeurin kuljettavana vehkeenä ollut. Hirveän siistin näköinen täältä alhaalta päin, niin missään on minkäännäköistä vuotoa. Ja oikeastaan tota pintaruostettakaan, mitä nyt kuvittelisi tässä vaiheessa jo jostain vaiheessa löytyvän, niin ei näytä olevan kuin ihan pieniä, häviävän pieniä palasia jossain siellä täällä. Hyvältä näyttää. Taksikäytössä olleen auton kohdalla ei kukaan välttämättä usko sitä, että 200 000 kilometriä menisi ilman minkäännäköisiä ulkoisia merkkejä. Mersu näyttää muutaman metrin päästä tosi hyvältä ja varmasti kestää kori vielä ihan reilusti ajokilometrejä. Silti tarkempi tarkastelu tämmöisessä tosi hyvässä valossa antaa muutaman aika hauskan paikan tuolta autosta. Siellä on nimittäin muutamassa kohdassa pikkasen heikosti korjattuja naarmuja ja muuta, mitkä sitten näkyy oikein huolellisesti, kun katsoo ne valoa vasten aika ikävän näköisenä lopulta. Tiedättekö, mikä tuo vekotin tuossa Mercedeksen nokkapellin sarana juuressa on? Tämä on nimenomaan se laite, mikä tuommoisessa tilanteessa, jos auto törmää jalankulkijan tai vastaavaan tieliikenteen käyttäjään, niin pongauttaa tuon nokkapellin takareunan ylös, joka pehmentää sitten iskua tuohon tuulilaseen. Jos et ole koskaan semmoista nähnyt, niin tuossa se on. Nähtävästi vailla minkäännäköisiä huomautuksia selvistää entinen työkalu, eli vanha taksiauto tästä testistä.
hyvähän tämmöisellä olisi laskea menemään, tämmöinen 200,000 kilometriä ei vielä tämmöisessä Mercedesissä tullut yhtään missään. Mitä jos käytettyä autoa ostaessa saisitkin semmoisen takuun, joka on parempi kuin monessa uudessa autossa tänä päivänä? Kian etuihin kuuluu se, että autossa on uutena 7 vuoden takuu, joten tämmöinen 3 vuotta vanha Niro, niin tässä on edelleen takuuta 4 vuotta jäljellä tässä vaiheessa, kun autolla on 3 vuotta jo ikä. Se on paremmin kuin monessa uudessa autossa. Tämä on kaiken lisäksi ihan kiva laite ajaa. Ei ollenkaan semmoinen, mitä korealaiset oli vielä ehkä 10 vuotta sitten tylsiä ja tunnottomia ajaa, vaan tämä on ihan hauska auto kaikin puolin. Mutta minkälaista jälkeä 70 000 kilometriä tekee suurin piirtein tällaisen korealaiseen perusautoon? Jouni puhuu, me kuuntelemme. Nämä kilometrit ei Kia Nirossa vielä välttämättä näy kovin kummoisesti. Alusta on täysin kuiva, mistään ei vuoda yhtään mitään ja kaiken lisäksi missään ei näy edes pintaruostetta. Hyvältä siis näyttää ainakin tässä vaiheessa ja myöskin tulevaisuuden suhteen tällä autoyksilöllä. Kian tapauksessa ei ole rengas- eikä vanneosastolla tapahtunut mitään ylilyöntiä, vaan täällä on kohtalaisen korkeaprofiiliset, itse asiassa 60-profiiliset Michelinin renkaat. Hyvä tavara, näissä on pintaakin vielä sen verran, että ajaa kohtalaisen hyvin, vaikka nähtävästi tuo paistoleima on tuolta 2016 vuoden keväältä. No, ei se mitään, kyllä näissä on vielä elämä ja kilometrejä edessä. Iloisia uutisia. Paikkapullossa on päivästä jäljellä vielä useamman vuoden ajan. Nirossa tulee mukana nähtävästi nastarenkaat. Näissä nyt on jonkun verran vielä pintaa ja piikkejä jäljellä. Hankukin valmisteet. Kyllä näillä tiellä ehkä talven tai puolitoista talvea vielä ajaa, mutta ja jees. Kia kuuluu niihin harvoihin hybridiautoihin, mihin ei saa asentaa minkäännäköistä vetokoukkua. Ja sitten itse asiassa huomautetaan myös täällä auton B-pilarissa kuljettajaistuimen vieressä. Täällä on ihan erikseen suomenkielinen tarra, missä kerrotaan, että ei ole hyväksytty minkäännäköistä vetolaitetta koukkua, eikä semmoista saa autoa myöskään asentaa. Ihan tavallista tämä ei ole. Aika moneen hybridin saa asentaa koukun. Sitten riippuu ihan automerkistä ja mallista ja valmistajasta, että minkälaisia kuormia niillä saa vetää puolestaan. Eli kovin suuri yllätys, että tuommoinen reilu 70 000 kilometriä ajettu korealaisvalmisteinen hybridi on tässä vaiheessa ihan hyvässä kunnossa, eikä sitä oikeastaan löydy mitään sanottavaa sen kummemmin. Tullasin käytettyä autoja videota, että klikkaamaan lisää tuosta vierestä ja ota kanava seurantaan, niin näet sitten, mitä seuraavaksi keksitään. Moro!